tuo trimmi kuntoon. Noin. Yksi pykälä laippaa. Kaikkihan on sitten kunnossa. Otas toi. Pitää toi Seinäjoen taajuus. 23600. Noustaan sinne ensin. Sitten ruvetaan ihmettelemään, päästäisikö se. Alavuuden liikenteelle, Orca Hotel Uniform 692 siirtyy kiitotielle 08. Sitten mennään tänne. Tuommoinen siirretty kynnys, mutta on lähdössä, voidaan mennä pidemmällekin. Siellä on paljon kailuvaunuja. Tonne, vaikka missä toi asfaltti muuttuu. Purrautetaan tässä vähän. Keskelle ja tuonne auringonpaistetta kohti sitten lähtee. Noniin, eikös meillä ollut kaikki kunnossa? Ja unohin mitä mä sanoin. On se 603, kun me laskeuduttiin. Ei kun 05 se varmaan oli, koska on 0608. Alavuuden liikenteelle Orca Hotel Uniform 692 suorittaa lentolähdön kiitotieltä 08 ja kerää vähän korkeutta tuossa sitten kentän päällä. Sitten mennään. Oho, sehän vähän heilui vähän hassusti siinä. Maapin puolelle. Ja sitten vähän vähennetään teho. Bensapumppukoon päälle. Pistetäänpäs ton oikeille tankille. Sitten vähän kaarellaan tästä. Ettei mennä tonne CTA:lle ennen kuin meillä on lupa. Alavuuden liikenteelle Orca Hotel Uniform 692 kerää korkeutta kentän päällä ja vaihtaa Seinäjoen taajuudelle 1.3.600. Hei vaan. Seinäjoen liikenteelle Orca Hotel Uniform 692 nousi alavuuden kentältä ja kerää korkeutta kentän päällä. Menee läpi 2000 jalkaa tässä ihan minuutin, parinkymmenen sekunnin päästä.
ja sittenpä ruuvataan tonne toi Jyväskylä. Eipä täällä Seinäjoellakaan tuntunut olevan kauheasti liikennettä. Joo, CT on siellä auki. Vaihdetaanko taajuuksia? Jyväskylän torni, Oscar Hotel Uniform 692. Kuuluuko se näin matalalta? Ei ehkä vielä kuulu. Tää vielä vähän korkeutta. Jyväskylän torni, Oscar Hotel Uniform 692. Oscar 692, Jyväskylän torni. Oscar Hotel Uniform 692 kerää korkeutta täällä Alavuden kentän päällä. Sopiiko tulla CTAn sisään paluulennolla tätä Alavudelta Jyväskylän? Oscar 692, selvä. Jyväskylän CTAlle ja TMAlle 5000 jalkaa tai alle. QNH1013. Selvä, Jyväskylän CTAlle ja TMAlle 5000 jalkaa tai alle ja QNH1013. Oscar Hotel Uniform 692. Torni. Eli saatiin mennä CTAlle, eli mennäänpä sieltä sitten. Hyvä homma. Sitten vaan vähennetään vähän tehoja. Bensapumppukin voipi sammuttaa. Suunnataan siitä. CTAlle ei voitais ilmoittaa, kun mennään CTA sisään. Ja Oscar Hotel Uniform 692 CTA sisään. Oscar 692. Jeps. Sittenpä huristellaan sinne päin vaan. Voisi tietysti laittaa tonne. Taatas oi. No en mä tiedä tarviiko edes. Appihan kertoo, eikä meidän tarvitse tietää noita. Mihin aikaan me sinne saavutaan. Voi niitä tarvii ilmoittaa mihinkään. Ja kyllä mukava lentää näin aamutuimaan.
Keli on ihan tyyni. Semmonen mukava hellepäivän aamun tuntu. Ei oo vielä liian kuuma, mutta lämpenee koko ajan. Pitäisikö meidän nyt laittaa tonne toi Jyväskylä kuitenkin? Nähdään vähän nyt. Kauanko sinne kestää? 32 minuuttia. Ja nyt on kello 23. Konevaraus on 10 asti, eli taas ollaan ihan aikataulussa. Ja radiokin on varsin hiljaa. Robit siellä näytti olevan jonossa siellä ilmavoimien platalla, että kai ne lähtee jossain vaiheessa. Ei ole vielä kuulunut. Vähän semmoista utuisen näköistä. Ei näy kovin pitkälle. Ei vaikuta nyt juurikaan vielä lentämiseen, mutta olisihan se kivampi nähdä vähän kauemmaksi noita maisemia. Kavoksi siellä kuitenkin oli säännö. Näkyy vähintään 10 kilometriä. 25 minuuttia kentälle. Kello on puoli. Juuri ja juuri siihen 10 kerkiin. Morjesta, Jyväskylän torni. Oskar Hotel Hotel Bravo Charlie. Oskar Hotel Hotel Bravo Charlie. Torni. Tosiaan meillä ei ole plaania pyydettä siis lähialueen pois, jolla on Venäjävellä ja kohti pohjoista. Tää oli kohdettu sinulle Oskar Bravo Charlie. Oskar Bravo Charlie, selvitys lähialueelle 1500 ajalla katajalla. Selvitys lähialueelle 1500 ajalla Oskar Bravo Charlie. Oskar Hotel Uniform 692 TMA sisään 3400 ajalla. Oskar 692. Jääs Kärpänen Hyttynen siellä. Istaa meidän kyydissä. Oskar Bravo Charlie tulee lähelle. Oskar Bravo Charlie. Ja Oskar Hotel Uniform 692. Sopiiko tulla TMAn puolella tonne lähialueen päälle ja sieltä vasta sitten tiputella korkeuksia? Oskar 692, joo sopii suoraan loppuosalle kiitotie 12, 5000 jalkaa tajalle. Loppuosalle kiitotie 12 ja 5000 jalkaa tajalle. Oskar Hotel Uniform 692. Suoraan loppuosalle mennä. Sitten kun joskus nähdään se kenttä tuolla. Sitten osataan mennä loppuosalta. Safari 1, check. Safari 2. Radar, Safari 1. Safari 1, radar. Safari 1 maintaining 2900 feet and Safari 2 maintaining 3900 feet. Training area 72, request separate clearance for instrument approach. Safari 1, radar contact maintain 2900 feet, Safari 2 maintain 3900 feet, and Safari 1 fly heading 360, do you wish to fly RB or ILS? ILS, Safari 1. Safari 1 fly heading 360, vectors for ILS to low approach runway 30, Safari 2 fly heading 030, vectors for ILS to low approach runway 30. Heading 030, Safari 2. Safari 1 maintaining 2900. Safari
ja Oskar Hote Uniform 692 lähialueen rajan päällä sisäänpäin 3200 jalka. Oskar Hote Uniform 692. Katsotaan tulleeko ne Hawkins jäljellä. Havaito confirm 030. Sä päästyy Abram 030 and 3900 feet. 3900 feet 030. Havaito. Tuollakin joku kiirtelee jännästi tuolla. Aika kaukana. Sapphire 1, turn right heading 030. Right heading 030, Sapphire 1. Olisiko tuolla kenttä, missä toi kiintelee? 6 minuuttia, ei se ihan niin kaukana mitä se on. No, voi se olla. Sapphire 2, turn right heading 050. Turn right heading 050. Confirm Sapphire 2. Sapphire 2. Meillä oli selvitys suoraan loppuosalle. Se voi olla, että se vielä muuttaa selvitystä, mutta se sitten tehdään muulla tavalla. Viisi minuuttia olisi sitten. Oskar Provazzali, moro. No, Oskar Provazzali, plaani päätetty aikaa 4.9, morjens. Varmaankin se tuolla on tuo. Että jossakin tuolla piilossa. Laitan jo bensapumpun päälle ja vaihdan tuonne vasemmalle tankille. Aiku siinä se kenttä yhtäkkiä rupesi näkymään ihan hyvin. Erikoista. Sitten vaan huristellaan vähän tässä. Loppuosalle. Ensin ei näkynyt mitään ja sitten onkin tossa jo heti lähellä. Sapphire 2, turn left heading 030. Left heading 030, Sapphire 2. Sapphire 2, descend to 2900 feet.
Delta 2900 feet, Safari 2. Otetaanpas tuo etulämpö päälle ja ruvetaanpas vähän jarruttelemaan tässä. Etulämpö, bensapumppu vasen ja sitten vähän noita laippoja, kun päästään tonne vähän niin kuin loppuosalle. Safari 1, turn left heading 330, clear dialect slope approach runway 30, report as to piston localizer. Left heading 330, clear dialect slope approach runway 30, will go 1013, Safari 1. Safari 2, turn left heading 330, clear dialect slope approach runway 30, report as to piston localizer. QNH 1013. Turn left heading 330, clear dialect slope approach runway 30, report when localizer established. Oskar 692, tuuli 150, 6 solmua, kiitos T12, selvä lasku. Selvä lasku, kiitos T12, Oskar Hoti Uniform 692. Safari 1, establish. Safari 1. Otetaanpas pikkusen laippoja, niin saadaan toi. Ei niin kauheesti jäädä. Safari 2. Moottoria sitten. Pikkusen ja keikuttelee. Otetaan toinenkin pykälä laippaa. Tää mennä ihan hyvin vaikka kahdella laipalla. Kun vähän jo täällä keikuttelee. Tässä tuohon niin nähdään toi laskeutumisaika sitten.
oli vähän askeva virta. Sapphire 1, go around. Go around, Sapphire 1. Minä olin vähän tiellä. Sapphire 1, do you wish to fly visual circuit or another island? Visual circuit, Sapphire 1. Sapphire 1, join downwind runway 30, you are number 2 in traffic. Oskar 692, rulla Saalin kautta. Rullataan Saalista ja kiitoksia taas Arkahoti Uniform 692. Vähän jarrutetaan. Pistetään tommosia vähän pois. Ja tuolta se tuuliikin tuo. Roopi sieltä sitten. Sapphire 2, wind 130 degrees 4 knots. Runway 30, clear to land. Runway 30, clear to land, Sapphire 2. Moi. Ja jarrutellaan vähän. 657 taisi olla se laskeutumisaika siinä. Tässä vielä laipaton bensapumppu landing light etulämpö. Joo. Täällä on aika hikistä. Jarrutellaanpas pikku. Sapphire 1, wind 130 degrees 6 knots, runway 30, clear to land as number 2, number 1, crop on 1 mile final. Clear to land, runway 30 as number 2, Sapphire 1, and proceeding inside. Tonni on avata kunnon. Tuoltakin vähän jäähdytystä. Pistetään kone vielä sisään sit. Seuraavat lähtee 12. Silleesti. 7 tasan. Tämä oli yksi lasku ja tämä oli yksi lasku. Jees, sitten. Laipat sisällä, etulämmitys pois, polttoainepumppu pois, laskeutumisvalo pois. Rimmi keskellä, transponderi valmiustilassa, kaasu tyhjäkäynnillä, moottorimittarit kaikki on ok, GPS sammutetaan. Valot pois. Piikkoni päällä, avioniikka pois.